Täältähän imusarjasta puuttuu tää MAP-sensori. No, sehän ei oo mulle mikään este, vaan hidaste. Eli mä tein tuonne vaan kierteet ja oikein onko se reijä ja tähän tommonen iso O-rengas vielä tiivistykseksi. Kun tässä on nää tommoset korokkeet tuo noin. Niin mä otan tonne vielä vähän jotain tiivistesilikonia varmuuden vuoksi. Eli tämä tulee tänne vaan noin. Ja parilla pultilla kiinni tohon noin. Niin. Mä pistin sinne kierrelukit, että niin varmasti irtoaa nuo. Elikkä noin helposti tämä homma oli ratkaistu. Nyt laitetaan seuraavaksi tämä sitten kiinni. Eka pitää suuttimet saada tähän vaan. Eli tähän pitää tehdä joku koropala. Piti tehdä, mä en muista miten korkea se oli, mutta pitää kohta katsoa. Niin. Et saa ton suutinkiskon tuohon imusarjaan kiinni. Mutta joo, jatketaan tästä. Tuohon oli se 3,6. Eikä tää on sitten varmaankin 4,8. Joo. Noin 48 milliä. Eli käytännössä mä voisin tähän sovittaa 48 milli läppäkotelo. Mutta mä otan tähän tiettyyn adapteriin sitten. No, täällähän on näitä paloja. Mä näistä askartelen. Nää on pakoputken tosiaan paloja, niin mä näistä tosiaan askartelen siihen tuo adapteri. Se on justiin saman kokoinen tämä putki tuohon. Mä ajattelin, että mä lyön tämän laipan tähän näin. Sitten mä vaan laajan tähän pultit, että mä saan ton paikalleen. Tää adapteripaketti. Sitten tähän päälle tulee tämä. Ja tähän tulee sitten kiinni tämä. Se tulee sitten tuohon noin. Jollakin lailla. Pitää tutkia vielä, että miten se laajataan, mutta se nyt sinne kumminkin tulee sitten. Mulla on tässä nyt tää adapteri tehtynä. Pitää tehdä tommosen loveen siihen tälle tyhjäkäynnille. Sain tosiaan tämän nyt tehtyä ja nyt pitäisi sitten seuraavaksi tuo pistää imusarjaa. Mä tonne hitsasin mutterit tuonne. Niin saan pultattua tää helposti. Nyt olisi imusarjapaketti kasassa. Ja sieltä tuli vaan tommoset mutterit vaan alle niin spacereiksi. Ja siinä on tuo map-anturi vielä kiinni. Niin. Ja sain ton läppäkotelonkin ton väliaikaisen tuohon nyt kiinni. Mutta joo, eiköhän mennä asentamaan.